Moi! Mä oon osteopaatti Leena Suojanen ja työskentelen täällä Osteopatiakeskus Ilossa. Mä tulin kertomaan teille siitä, että mitä osteopatia on ja miksi osteopaatille kannattaa tulla hoitoon. Vastaanotolla osteopaatti tutkii sen kehon tarkasti, mitä kaikkea sieltä löytyy. Me katsotaan, löytyykö hartioista puolieroja. Katsotaan, miten lapaluut asettuu sinne. Me katsotaan, miltä se lantio vaikuttaa. Etsitään sieltä ne eri anatomiset maamerkit ja katsotaan, että onko se tasapainossa vai ei. Me tunnustellaan niitä kudoksia, onko siellä jotain puolieroja nähtävillä. Ja jos esimerkiksi ihminen tulee polvivaivan kanssa, niin me tarkistetaan aina, miten se nilkka pääsee toimimaan siellä. Onko siellä mitään virheasentoja siinä seisoma-asennossa. Katsotaan, onko siellä lantiossa kenties jotain, mikä voisi vaikuttaa niiden alarajojen kuormitukseen. Ja yritetään saada mielikuvaa siitä, miten se keho kokonaisuudessa toimii. Ehkä yleisimpiä syitä, miksi osteopaatille hakeudutaan hoitoon, on muun muassa selkäkivut. Ja tutkimustietoa löytyy siitä, että osteopatiasta on hyötyä muun muassa alaselkäkipuihin, migreeneihin, päänsärkyihin ja raskauden ajan vaivoihin, muun muassa raskauden ajan alaselkäkipuun. Osteopaattisesti hoidetaan tosi paljon erilaisia tuki- ja liikuntaelinsairauksia, mutta periaatteessa mikä tahansa terveydellinen syy voi olla hyvä syy hakeutua osteopaatin vastaanotolle. Näiden lisäksi tutkitusti on todettu, että esimerkiksi keskosvauvojen osteopaattisella hoidolla pystytään lyhentämään heidän sairaalassaoloaikaansa merkittävästi. Eli myös vauvojen osteopaattinen hoito on erittäin hyödyllistä. Mitä osteopatia sitten on? No, osteopatia on Valviran hyväksymä terveydenhoitoala. Ja siinä manuaalisesti käsin hoidetaan ihmistä niin, että me yritetään tasapainottamaan sitä kehoa niin, että se terveys pääsisi hoitamaan hommansa. Eli se itseparanemismekanismi pääsisi toimimaan niin hyvin kuin mahdollista. Ja me palpoiden eli käsin tunnustellen katsotaan, että miltä ne kudokset vaikuttaa. Me pystytään tuntemaan, onko siellä jotain kohtia, jotka on kovempia kuin toiset. Onko joku selkeästi pehmeämpi kuin joku toinen kohta ja vaikuttaako se siltä, että se ryhtilinjaus olisi oikein. Me pystytään myös tunnustelemaan siinä tutkimusvaiheessa sitä, että miten se ihminen hengittää, toimiiko palleja riittävän hyvin, onko siellä apuhengityslihaksia käytössä ja me saadaan tosi paljon informaatiota siitä, miltä se keho tuntuu eri kohdissa. Se, mikä mulle on hienointa osteopatiassa, on se, että me voidaan hyvin pienellä ohjaamisella saada se keho toimimaan todella paljon paremmin. Se kehon itseparanemismekanismi on valtavan suuri ja voimakas ja me voidaan pienillä liikkeillä, pehmeillä tekniikoilla, hyvin kevyellä kosketuksella vaikuttaa siihen erittäin vahvasti.